Tarvitsetko työssäsi tietoa biomassoista, kuten puusta, oljesta, nurmesta, lannasta tai biojätteistä? Löydätkö tiedot biomassoista helposti? Biomassa-atlas on verkkopalvelu, joka sisältää tiedot keskeisimpien biomassojen saatavuudesta, määrästä ja sijainnista. Biomassa-atlaksen hakutoimintojen avulla voit laskea rajamaltasi alueelta eri biomassojen määriä tai tarkastella, miten biomassat alueella jakautuvat. Voit hyödyntää hakemiesi tietoja käytännön työssä. Suunnittelitpa uutta tuotantolaitosta, etsit raaka-ainetta olemassa olevaan jalostuslaitokseen tai pohdit, mihin sijoittaisit käsittelyjäännöksen. Jos osallistut päätöksentekoon tai asiantuntijana erilaisten strategioiden ja lausuntojen laadintaan, löydät verkkopalvelusta luotettavat biomassatiedot nopeasti ja ilman välikäsiä. Yhteen palveluun koottu biomassojen määrä ja sijaintitieto voi jatkossa olla myös uuden tiedon pohjana. Atlasta voi käyttää esimerkiksi näin. Valitse biomassavalikosta kiinnostavat jakeet, rajaa haluamasi alue kartalta, voit rajata vapaasti tai käyttää valmiita aluerajoja. Jos mielessäsi on tietty sijainti, voit valita sen ja hakea massat esimerkiksi 30 kilometrin etäisyydeltä tästä pisteestä. Biomassa-atlas on vapaasti ja maksutta kaikkien saatavilla. Vuosittain päivittyvät tiedot kootaan useasta eri tietokannasta ja ne perustuvat korkeatasoiseen tutkimukseen ja asiantuntemukseen. Atlas kasvaa ja kehittyy, siihen tulee uusia aineistoja ja myös lisää toimintoja erilaisiin käyttötarpeisiin. Biomassa-atlas edistää uusiutuvien resurssien käyttöä, jalostusta ja analysointia. Tervetuloa Biomassa-atlaksen käyttäjäksi!